Mitä? Niin, on itse. Haluatko itse ottaa? Laita siitä. Hyvä. Good job! I'm proud of you, Cashew. Good job. Anong tawag dyan? Mites toi saunominen nyt? No kohta. Se oli vissiin valmiina. Se on valmista. Sen kaikki nyt on menossa saunaan. Good job. Pitää kysyä, että haluuko nää mennä. Huomennakin pääsee saunaan. Mm-hmm. Proud of you. Eating. Kato,